Heipä hei arvoisa YouTube, nyt olisi pitkästä aikaa taas videon aika. Puheenaiheena olisi Google ja sen nykyiset toilailut ja päätökset, tai no lähinnä päätökset, joita voi kutsua toilailuiksi. Nehän on nyt päättäneet hyvässä yhteisymmärryksessä käyttäjien kanssa ilmeisesti, että niin me voidaan sulkea Google Plus. Google Plus-palvelu. Mulle se oli ainakin äärimmäisen hyvä. Se oli hyvä palvelu. Se oli parempi kuin Facebook, koska se yhtenäisti ihmisiä. Siellä puhuttiin aiheista, siellä ei puhuttu niinkään uutisista sinänsä, vaan siis se oli erinomainen paikka kerätä yhteen samankaltaisia ihmisiä. Ryhmät toimii todella hyvin. Ryhmien sisältö näytetään feedissä etusivulla 3 kaistaleen rivissä. Se käyttöliittymä Google Plusassa on aivan mahtava. Niin kuin tästä nähdään. Siinä on 3 tämmöistä kolumnia tai kaistaletta, sen voisi sanoa paremmin. Ja tekstistä näkee osan. Eli jos on niinku kiinnostunut niin lukea siitä jutusta siitä enemmän, niin sinne sit voi mennä. Kun näkyy, niin mulla tää on hyvin tämmöstä nörttimäistä sisältöä, mutta siihen tää just olikin hyvä. Varsinkin näihin nörttimäisiin juttuihin. Eli monet kehittäjät esimerkiksi julkaisi juttujaan Google Plussaan ja pystyi olemaan siten yhteyksissä sovelluksensa käyttäjien kanssa suoraan. Koska nämä GitHubit ja muut Git-palvelut, missä se itse se ohjelman koodi on, niin siellä ei oikeastaan ole semmoista hyvää väylää käydä keskustelua. Siellä voi jättää siitä ohjelmasta kyllä vikaraportteja, pukiraportteja, tällaisia näin. Mutta ei siellä voi silleen laajemmin käydä sitä keskustelua kehittäjän kanssa, että mihin suuntaan kannattaisi viedä asioita ja näin. Google Plus oli täydellinen siihen. Ja sitten ajatellaan esimerkiksi jotain valokuvausryhmiä, ja niin kuvat näkyy tuossa heti, niihin voi kommentoida ilman menemättä sinne ryhmään. Ja sitten sä myös näet tämän kokonaisuuden tässä näin, että niin kuin koko ajan, että siis. Ja varsinkin valokuville, niin kuin me nähdään, miten rikkaan näköinen tämä on. Että täällä on paljon sisältöä ja hyvän näköistä sisältöä. Ihan täysin älytöntä, että tämä käydään sulkemassa sen takia, että meillä oli siellä se joku virhe. Tai Googlella oli siellä joku tietoturva-aukko, joka mahdollisti periaatteessa kehittäjille, joiden ohjelmissa tai joiden sivuilla oli tämä kirjautumismahdollisuus, että sä voit kirjautua Googlen tunnuksilla sisään, niin siellä oli sellainen API-komento avoinna Googlella, jolla joka tämän kirjautumisjärjestelmän on omaan systeemiinsä laittanut, niin olisi pystynyt pyytämään näiden kirjautuneiden käyttäjien yksityisiä tietoja tai hakemaan niitä. Mutta siitä API-komennosta ei juurikaan kukaan tiennyt, ja vieläkään ei ole tiedossa, että kukaan olisi koskaan ikinä käyttänyt väärin tätä tietoturva-aukkoa. Eli näitä tavallaan niin kuin tiedon leviämistä tai vientiä, niin sitä ei ole tapahtunut edes. Ja se korjattiin hyvin äkkiä, kun Google sai siitä tiedon. Ja silti tultiin siihen tulokseen sitten, että parempi on, että viedään tämä palvelu kokonaan pois kuluttajilta. Ilmeisesti johtuen siitä, että sitä ei oltu pitkään aikaa kunnolla päivitetty ja ylläpidetty. Ja sekin on melko hullua, että koska joo, tämä ei tuota Googlelle rahaa tämä palvelu, tämä on pelkästään lisäarvopalvelu Googlen käyttäjille. Mutta se, että
se on hyvä, että puututaan silloin, kun tietoturvaaukko tulee, niin se pystytään korjaamaan. Se ei ole niin kadoksissa siellä se koodi jossakin Googlen palvelimissa, vaan niin siihen pystytään kyllä reagoimaan. Niin mun mielestä oli ihan riittävä. Ei me käyttäjät olla vaadittu Google Plussa oikeastaan mitään lisäominaisuuksia pitkään aikaa. Niin se, mistä me raportoidaan yleensä, niin on joku virhe, mikä sattuu, ja sekin on yleensä sitten korjattu jo siinä vaiheessa jo, kun sä sen raportin sinne jätät. Kyllä siellä niin kuin sen verran pidetään kyllä niin kuin huolta tosta palvelusta. Mutta sitten ne on varmaan mitanneet sen jotenkin sillä tavalla, että koska Facebookilla on niin ja niin monta käyttäjää, ja meidän käyttäjät ei ole noussut pitkään aikaa, ja koska toi tietoturvaaukko tuli, niin nyt sieltä ei ainakaan halua kukaan sitten enää tulla meidän palvelun käyttäjäksi. Että sitten vedetään alas. No sitten siinä unohdettiin tietenkin ne miljoonat käyttäjät, jotka siellä Google Plusassa tällä hetkellä on. Ja kuinka eläviä ja rikkaita nämä groupit tai yhteisöt, miksi sitä haluaa sanoa täällä näin, niin on. Et kyllä täällä ihan päivittäin tulee juttuja ihmisiltä, ja tämä on kaikista hienoita, oli just tästä, kun mä menen vähän sekaisin näissä jutuissa, mutta silleen väliin mä en ole näitä mitenkään skriptannut näitä mun videoita, mutta siis se mikä näissä on hienoa, niin yleensä nämä niin on ihan uusia juttuja, ja nämä on ihmisten tekemiä. Eli kun niin tänne lähetetään joku juttu, niin sen tekee yleensä siis joku ihminen. Sitten on myös näitä tämmöisiä automaattisia juttuja tietenkin, mitä minäkin käytin. Mutta niin kuin yleensä niin kuin se teksti on ihmisen tekemää. Ja se päivitys, kun sä vaikka linkkaat johonkin uutissivulle, niin sä kirjoitat siihen kuitenkin jonkun kuvauksen, ettei se vee vaan niin, että tässä on tää ja tehkää mitä haluatte. Ja se oli siten niin kuin elävää se kanssakäyminen täällä näin. Tässäkin nähdään nyt esimerkiksi tämä Resurrection Remix OS. Tämä on tämmöinen, tämä on Androidi, minkä sä voit ladata sun puhelimeen ja vaihtaa sen, mikä tulee laitteen mukana. Eli tähän sä voit vaihtaa. Niin täällä käydään siitä keskustelua. Tämä koko keskustelu, mitä täällä on, niin, tai siis tästä käyttöjärjestelmästä, niin käydään täällä Google Plusassa. Ja nyt täytyy rupea etsimään 2.4., niin kuin tuossa lukee, 2.4. pitää rupea etsimään viimeistään silloin tai mielellään sitä ennen paikka, jossa tätä keskustelua voidaan jatkossa käydä. Ja tämä on monella edessä, ja siis tämä on niin hullua, koska tämä ihan oikeasti on tämäkin, niin kuin nähdään, että kuinka paljon tänne kirjoitellaan ja tehdään päivityksiä, niin kyllä sitä aika paljon, siellä on 7 tuntia sitten, 6 tuntia sitten, eilen periaatteessa, no yöllä, niin on tekstiä tullut. Että tämä on erittäin paljon käytössä tämä palvelu. Ja aivan järjetön päätös se, että tämä vedetään alas. Sekin voi olla tietenkin syynä justiin, että Google ei keksi sitä, että miten se voisi saada tästä rahaa. Kyllähän täällä välissä saattaisi mainoksetkin niin kuin vilistä. Olisiko se sitten niin iso ongelma? Twitterissä mainokset ei esimerkiksi ole juurikaan ongelma, että ne kun on siellä, niin se ei haittaa. Tuossa voisi olla välissä ihan niin kuin vaan mainos, ja olisiko se nyt niin kauheata? Ei se välttämättä tulisi niin kauheata. Ne olisi voinut kokeilla jotain tämänkin kaltaista, että ne laittaa ne mainokset siihen ja sillä tavalla saa tuloja, ja sitten tiimi voisi keskittyä enemmänkin uusien ominaisuuksia ja integroitumisen tai integroituja juttuja voisi niinku kehittää lisää Google Plusalle, mutta näin nyt sitten päätettiin tehdä, että ei kun mieluummin vaan saman tien alas, ja sitten meille jää toi G Suite-versio, mikä on periaatteessa kuin, mitä mä nyt oon siitä lukenut, niin se on kuin sähköposti. Eli
Siinä ajatellaan nyt, että se voisi niinku toimia yrityksen sisällä tällaisena viestintäkanavana, mihin on helppo sit lisätä liitteitä ja näin poispäin. Mutta siis tämä helppoushan on tullut jo Gmailin käyttöliittymään. Et miksi sä et haluaisi käyttää edelleenkin sähköpostia, miksi sä haluaisit tehdä sen tällaisessa palvelussa, sen firman sisäisen viestittely? Ei, siis ei, se ei tule lyömään läpi. Siinä ei ole mitään järkeä. Se on täysin tarpeeton palvelu. Ja sitä edelleenkin taas yksi palvelu, kuka kukaan ei ole pyytänyt. Kukaan ei ole pyytänyt sellaista palvelua. Siitä ei ole ollut iso halota, että miksei Googlella ole tämän kaltaista palvelua, mitä ne nyt Google Plusasta meinaa tehdä. Tämmöisen suljetun yrityksen sisäisen niin, sosiaalisen median. Okei, joo. Tuolla kerrotaan nyt sitä esimerkiksi sitten, että mitä kannattaa tehdä. Eli sieltä voi omat tiedot voi ladata. Myöskin yhteisiä dataa voi ladata. En mä sitten tiedä, mitä sillä voi tehdä, koska mä en tiedä itse asiassa meneekö ne, niin kuin, tuleeko se joku JSON filesiksi ja sitä ei voi mihinkään liittää, että siitä ei olekaan mitään hyötyä. Mutta omat kuvat, jos sulla on erikseen kuvia Google tuolla plussassa, ne voi sitten ladata sieltä pois. Tämä ei siis liity, että mikään ei poistu täältä, esimerkiksi täällä sanotaan Gmail ja Google-kuvia tai Google Drivea, ne ei sulkeudu, että sulkeutuu vaan Google, tämä Google Plus. Ja tämä tapahtuu 2.4. Eli muutama hassu viikon kuluttua. Joo. No, sitten voi että kun tuleekin kiva juttu. Google on nyt rampauttamassa myös ilmeisesti lopettamassa vuoteen 2020 tai vuoden 2020, eli ensi vuoden aikana Google Hangoutsin. Aivan totta. Google Hangouts vedetään alas. Juuri kun ollaan siinä tuloksessa, että suurin osa Androidin käyttäjistä käyttää Google Hangoutsia pikaviesti, videopuhelu, mihin tahansa viestintään. Ja sitten kun tämä niin sanottu maailmanvalloitus on onnistuttu tekemään, niin Google haluaa rampauttaa palvelun. Siis mä en pysty käsittämään, että miksi Google haluaa, siis tämä menee niin kuin aivan yli ymmärryksen, että mitä Google hakee tällä Hangoutsin tappamisella. Ensimmäinen mä käynkin katsoa sen sähköpostin tuolta. Merkki siitä, mitä nyt Google tekee. Niin on, kun mä saan ton kuvan tuolta, niin. Tai kuvan kun sivun ladattua teille, niin käy näin. Oho. Google poistaa nyt Hangoutsista toiminnon, jolla pysty muuttamaan soittoäänen tai viestiäänen tietyistä ryhmistä tai käyttäjiltä. Eli sä pystyt erottamaan, että mikä nyt esimerkiksi missä keskusteluryhmässä tulee uusi viesti, sä pystyt pelkällä äänellä sen erottamaan. Niin tämä ominaisuus nyt lakkautetaan Google Hangoutsista. Joo, varmasti ei moni ole tätä ominaisuutta käyttänyt tai tarvinnut, mutta tämä on merkki siitä, mitä on tuleman. Google Hangouts todellakin ollaan ajamassa alas. Ja kun Google nyt tämän Hangoutsin tuhoamisen on aloittanut, niin meille tarjotaan vaihtoehtona Google Meet palvelua. Tämä ei ole, se oli jossain vaiheessa Hangouts Meet,
mutta nyt se on Google Meet. Eli tässä on videopuhelu, tavallaan ryhmävideopuhelupalvelu. Mutta tähän voi liittyä vain saamalla invite-koodin. Eli ei enää sillä tavalla kivasti, että ryhmässä jutellaan niitä näitä ja sitten, että hei, vaihdetaan video. Ei, kun jonkun pitää perustaa huone ja siihen huoneeseen pitää sitten liittyä koodilla tai linkillä, jonka saa. Sen tämä palvelu pysyy ilmaisena, mutta jos sulla ei ole G-suite tilejä, niin sä et voi kuin liittyä, sä et voikaan perustaa ryhmäviestiä tai ryhmää videopuhelua. Et ainakaan Googlen palveluissa tällä hetkellä. Toivotaan, että se muuttuu. Ne puhuu siitä, että Google Meetistä ollaan tekemässä tämmönen kuluttajaversiokin, mutta mä veikkaan, että ne invite-koodit on sinne jäämässä, vaikka siinä on mitään järkeä, siis herran jestas. Siis voi ei. Siis tähänkin mä olen kommentoinut tuolla tavoin, joka sen näkee, niin voi sen käydä lukemassa noin. Että on kyllä niin kuin hölmöä, siis joo, mutta meille tarjotaan miittiä. Ja eikä siinä vielä kaikki. Koska Hangoutsissahan on tietenkin erittäin hyvä ryhmäviestittely ja viestipalvelu, eli pikaviesti, niin Google on kaikessa viisaudessaan nyt alkanut pommittamaan ihmisille, että ruvetaan käyttämään Google Messagesia. Google Viestit-sovellusta. SMS-viesteihin pohjautuvaa viestintäsovellusta. Näyttää tältä. No, oikeastaan täällä on nyt tekstiä tuosta. Että siis joo, siis me halutaan, tai Google haluaa, että ihmiset siirtyy käyttämään tekstiviestiä. Muistaako kukaan enää sitä tekstiviestiä SMS, MMS? Okei, joo. Tää tukee kyllä RCS. RCS-teknologiaa. GSM alta tullut uusi viestintätekniikka, joka kuitenkin on operaattoripohjainen. Mutta RCS on sitten taas sellainen kiva juttu, että jos sä rupeat sitä käyttämään, jos sun operaattori sattuu sitä tukemaan, niin kuin nähdään täällä näistä coverakea, niin Jenkeissä tuetaan hienosti, mutta oikeastaan muualla ei. Mä voin totakin vähän suurentaa, niin te näette sen paremmin. Aha, joo. Noin. Ja jos sä haluat tätä käyttää, niin sulla on oltava sit myös datapaketti siinä sun puhelimessa. Koska tämä käyttää sitä. Tämä käyttää hyödykseen datapakettia. Mutta se ei tarkoita sitä, että tämä niin kuin viestittely tapahtuisi. Tai se tapahtuu kyllä jo internetverkossa. Mutta sitä viestien vastaanottamista, lähettämisestä vastaa aina operaattori. Ja se on sun puhelinnumeroon sidottu. Eli se toimii samalla tavalla periaatteessa kuin tekstiviestit ja MMS-viestit. Mutta se käyttää sun dataliittymää. Kyllä. Eikö ole hienoa? Täällä GSMAn dokumentaatiossa RCS:stä puheen ollessa niin mainitaan, että operaattoreilla on mahdollisuus tehdä tästä myös maksullinen. Eli niin kuin tekstiviestit maksaa, MMS-viestit maksaa ja näin. Tästä on mahdollista tehdä myös samalla tavalla maksullinen. Eli sinne jätetään se optio operaattoreille päättää, että saako tämä olla ilmaista liikennettä heidän verkossaan vai ei. Ja eikä varmaan saa olla. Ei ne halua tätä ilmaiseksi jakaa.
Mutta on ihan kiva juttu, että tämmöinen päivitys tehdään. MMS-viestit on aikamoinen roska ja tietoturvalta on todella vaarallisia. Tekstiviestit, niin, no helppoja, mutta rajoitettuja. Niin RCS olisi tämmöinen niinku uusin operaattoripohjainen pikaviestipalvelu. Mutta tämä tosiaankin vaatii operaattorilta tuen, että sä et voi silleen, että no minä asennan tuon Google-viestit ja rupean lähettelemään RCS-viestejä. Se ei onnistu. Tällä hetkellä Suomessa ei yksikään operaattori tue sitä. Ruotsissa Telia tukee sitä ja jostain syystä se ei sitä tukea ole ainakaan GSMAn mukaan tuonut vielä Suomeen. Eli Telia olisi ainut, joka tätä uutta viestitoimintaa tukisi. Ja tähän Google haluaa, että me ruvetaan käyttää Google Meetia ja Google Viestejä. Ja se olisi sitten niin kuin Hangoutsin tuho. Se olisi parempi ratkaisu kuin Hangouts, mikä tällä hetkellä tarjoaa pikaviestit, videopuhelut, puhelut, ryhmävideopuhelut, ryhmäpuhelut. Siis se tarjoaa kaiken ja se ajetaan alas ja sitten tarjotaan tämmöisiä yksittäisiä sovelluksia tilalle. Mä en pysty käsittämään mihin, siis miksi. Siis miksei ne nyt panosta siihen Hangoutsiin, paranna sitä. Ja muuten videopuheluista tuli mieleen, niin Google tarjoaa jo nytte Google Duo video tämmöistä sovellusta, mutta se on rajoitettu kahteen tai kahden laitteen välille. Eli siihen ei voi ryhmäpuheluita yhdistää. Siinä on aina vain kaksi laitetta. Ja se itse asiassa toimii hyvin. Mä pidän siitä koodekista, mikä siellä on käytössä, koska se on itse asiassa tosi nopea ja hyvä, se on laadukas. Niin miksei ne tätä lisää Hangoutsia? Hangoutsissa käytetään vieläkin ilmeisesti, tää on ihan mututia, tieto, en ole ottanut selvää, vieläkin todella raskasta ja vanhaa koodausta siinä, kun se video tavallaan renderoidaan ja pistetään eteenpäin livenä. Ottaisi sen siitä Duosta, panostaisi nimenomaan siihen Hangoutsin kehittämiseen, palauttaisi toiminnot, jotka siitä on vuosien varrella viety pois. Siellä oli kuluttajia viihdyttäviä ominaisuuksia, siellä oli se piirrosjuttu ja sitten oli näitä kaikkia naamoja, mitä pystyi laittamaan. Ja kaikkea kivaa oli, mutta ne on viety pois. Ja niin kuin, ihan kuin Googlen sisällä jollakin tavalla vihattaisi Hangoutsia. Vaikka se on niinku, se on ollut ratkaisu niin moneen viestintäongelmaan ja varsinkin siihen pirstaloitumiseen, että on niin monta erilaista ja jokaiselle toiminnalle pitää olla eri sovellus tai eri verkkosivuja. Mutta Google Hangoutsissa tehtiin hyvin. Siinä oli tietenkin tietynlaisia puutteita, esimerkiksi et pysty lähettämään ihan mitä tahansa tiedostoja sen kautta, vaan ainoastaan tuettuja tiedostoja. Ja näin justi on tämmöisiä pieniä juttuja, mitä pystyisi parantaa. Ja se, mitä mä nyt näen, parhaana vaihtoehtona, kun Hangouts kuolee ja siihen voisi alkaa jo nyt siirtymään, niin on tässä. Wire.com, eli piste. Joo. Niin tässä on toiminnot, mitä me nyt halutaan, paitsi mä huomasin eilen, että ryhmävideopuhelut on vain maksullisessa versiossa. Mä lähetin sinne siitä palautetta, mä jopa ehdotin heille toisenlaista ansaitamallia, että niin sanotulla ilmaiskäyttäjillä olisi myös mahdollisuus käyttää ryhmävideopuheluita, mutta se on pikkuinen juttu. Mutta tämä periaatteessa on erinomainen vaihtoehto. Tämä on avointa lähdekoodia, eli jos sä haluat sen ryhmävideopuhelun, sä voit tämän sitten ilmeisesti jollakin tavalla
kääntää itsellesi niin, että se myös tukee. Se ilmaisversio sitä tai tehdä kokonaan uuden, koska tämän palvelinkin on avointa lähdekoodia. Sä voit laittaa sen omaan koneeseen ja rupea pyörittämään vireserveriä. Tosin sekin on vielä vähän vaiheessa, mutta tämä on hyvää vauhtia tulossa niin kuin tuolta putkesta. Ja mulla on ainakin iso luotto siihen, että tämä paranee. Tässä on kaikki kryptattu, kaikki on suojattu. Siis tää on aivan mahtava vaihtoehto Hangoutsille. Ja oikeastaan tällä hetkellä ainut järkevä. Mä kokeilin signaalia, mä kokeilin telegrammia ja vaikka mitä. Mutta Vire vaikuttaa parhaalta vaihtoehdolta tällä hetkellä. Siinä on puutteita vielä, käyttöliittymää pitää hioa tosi paljon, mutta ne on kertoneet mulle, että heillä ei ole tällä hetkellä resursseja puuttua siihen. Nyt ne yrittää panostaa kovin tähän, että nämä pro-accountit myis ja yrittää, että koulut sun muut liittyisi tähän näin. Ja mun mielestä kaikkien, joille tietoturva on tärkeää, varsinkin kouluissa, niin miksei opettajien ja henkilökunnan välille niin vireliittymät ehdottomasti tai tilit kannattaa ottaa käyttöön. Ja ne myös tarjoaa nyt alennuksella, isolla alennuksella itse asiassa kouluille ja non-profitti yhtiöille ja tai yhteisöille hyvät alennukset. Täytyy vähän mainostaa, koska Vire on erinomainen sovellus. Liittykää Vireen, minäkin olen siellä, että tämä olisi vaihtoehto. Sitten, jos ajatellaan mitä me Google Plusan tilalle saatais, niin sitten olisi semmoinen kuin meve.com tai meve.com, meve.com. Siinä käyttöliittymä ikävä kyllä on aika Facebook-mainen, mutta me yritetään saada sinne ne henkilöt, jotka tuolla Google Plusassa on pyörineet. Se sisältö yritetään pitää sellaisena niin kuin aihepohjaisena ja siten mukavana käyttää, että siellä ei tulisi mitään politiikkatappeluita sun muita. Eikä ole tullut tähän mennessä, eikä ole tullut nimenomaan Google Plusassakaan. Sekin oli niin hieno tuolla Google Plusassa nimenomaan se yhteisö. Koska se pysyy semmoisena asialinjana tai asialinjalla, niin siellä ei juurikaan tullut taisteluita. Mä en nähnyt ensimmäistäkään poliittista taistelua siellä, kun taas Facebookissahan sitä oli jatkuvasti. Ja sitten oli myös hienoa Google Plusassa se, että siellä useimmiten sana todellakin on vapaa. Että siellä voi keskustella todella vapaasti asioista, että siellä ei olla heti potkimassa ulos. Että siitä sitten taas niin kuin tavallaan Google Plusan yhteisön jäsenet huolehtii sit siitä, että se pysyy siistinä. Toisin kuin, että sieltä tulee joku ylhäältä vaan 1-2 moderoimaan sisältöä. Että se voi olla, että jenkkiversiosta tai tuolla noin niin kuin ehkä se tapahtui enemmän, mutta suomalaiset sai olla aika rauhassa. Et mä en ainakaan nähnyt ikinä koskaan semmoista tapahtuneen, että viestejä oltaisiin poistettu tai piilotettu. Tai käyttäjiä oltaisiin esimerkiksi blokattu palvelusta kokonaan ulos. Et se toimi siinäkin mielessä todella hyvin, että tää on uskomatonta, mihin Google on nyt menossa. Mikä lähtee seuraavaksi? Mähän olen maksava G-suiten käyttäjä. Mulla esimerkiksi Google Plus jo säilyy, mutta ei sitä ole mitään järkeä käyttää, kun ei niitä päivityksiä kukaan näe.
Ja sitten vaikka näkisikin, kun sinne tulee semmoinen public-ominaisuus, että mä voin tehdä ikään kuin ulkopuolelle jotain, mutta ulkopuoliset ei voi kommentoida sitä. Eli sieltä, nyt siellä ei ole enää keskustelua. Tää on ihan älytöntä. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Mikä viedään seuraavaksi meiltä? Ajatellaan vaikka sitä Google Photosia, niin ei sekään ole voitollinen palvelu juurkaan. No joo, ihmiset ostaa levytilaa ehkä kyllä. Mutta kun ne julkaisi sen version, että sinne voi ilmaiseksi siirtää pakattuja kuvia ja videoita, niin se pistää vähän miettimään, että miten Google haluaa siihen nyt tässä vaiheessa reagoida. Että jos lähdetään poistamaan näitä, josta ei oikeastaan niin kuin Google saa rahaa, niin eiköhän se Google Photos ole se suurin maksuerä Googlelle tällä hetkellä. Et ehkä se lähtee sitten seuraavaksi teiltä ilmaiskäyttäjiltä sit pois. Ja sitten ruvetaankin miettimään sitten Gmailin. No Gmailin varmaan, no sanotaan, että tietoliikennettähän sielläkin tulee paljon, että kyllä sekin maksaa. Mutta sitten taas Gmaili on sellainen, että siitä saadaan itse sitä mainostuloa. Että se tehtiin heti alkujaan, joku Gmail julkaistiin, niin siinä oli se, että seurataan koneellisesti niitä asiasanoja sieltä viesteistä ja sit sulle näytetään pitkin Googlen mainosverkkoja, niin niitä mainoksia. Ja se me ollaan hyväksytty, käyttäjät. G-suiten puolella sitä ei ole. G-suiten puolella sä maksat 8 € per käyttäjä. Että sä säilyt näiltä ja sielläkin on sitten Google Photosit ja tällaiset näin, niin ne varmaan kyllä säilyy sillä puolella, mutta Google haluaa jatkossa rahaa. Se on aika varma. Ja jos ei se keksi sitä, että miten se rahoittaa, tai miten se alkaa ottaa käyttäjiltä rahaa näissä palveluissa, niin on se sitten mainontaa tai suoraa rahaa, niin ne lakkauttaa sen mieluummin. Kyllähän tässä luotto Googleen menee jälleen kerran. Et me muistetaan aina se aika, kun Google Reader vietiin meiltä pois. Eli tämä RSS-readeri. iGoogle vietiin meiltä pois. Työpöytähaku vietiin meiltä pois. Kun siihen joskus aikoinaan Google oli se, joka teki palveluita verkkoon ihan vaan siksi, koska miksi ei? Mut nyt se on ikään kuin kasvanut aikuiseksi ja haluaa vaan rahaa. Jotenkin siis kyllä tää niinku kyllä säälittää. Eli miten tylsäksi verkko muuttuu, kun tämmönen jättiläinen nämä hienot palvelut, millä se on ensinnäkin saanut porukan sinne Googleen niin kuin pysymään. Ja sitten se poistaa niitä. Ja ei siis, en mä tiedä, mutta siis mun mielestä tämä meni aivan. Google pilaa itsensä sisältä käsin. Et siellä on nyt tällaisia henkilöitä päättämässä projektin johdossa, että joilla on oma mielipide asioista ja sitten ne niitä myös siellä niin kuin haluaa säilyttää. Tai niitä asioita ajaa. Esimerkiksi Hangoutsin tappo. Joku ei pidä siitä. Otetaan se pois, johon mennään muut. Käsittämätöntä. Ja sitten mä oon aikaisemmin sanonut siitä, että miten Google nimenomaan poistaa ominaisuuksia, niin kuin nyt Hangoutsista viedään taas yksi erikoisominaisuus pois. Että niinku, näitä on sattunut jo aikaisemmin paljon. Ja sitä ei voi korostamatta, että kun
sä lataat sovelluksen ja sä käytät sitä, niin mene katsomaan, että sä et lähetä mitään tietoa kehittäjälle siitä, kuinka sä käytät sitä sovellusta, koska se on ainut keino sovelluksen ylläpitäjältä, on se sitten Google tai joku yksittäinen sovellusylläpitäjä tai kehittäjä, niin se on ainut keino sen selvittää se, että mitä sovellusta ei käytä, mitä toimintoa ei käytä, että miten se voitaisiin ottaa pois. Sitten se otetaan pois, kun se huomataan, että vain 5% käyttää tätä toimintoa. No ne 5% saattaa tarvita sitä toimintoa tosi paljon. Ja se otetaan pois, koska 95% käyttäjistä ei käytä sitä tiettyä ominaisuutta. Ne haluaa tällä analytiikkatiedolla, jota sä lähetät heille, niin se on keino selvittää vain se, että miten niiden työstä tehdään helpompaa. Ne ei halua kantaa mukanaan siinä koodissa asioita, joita ei paljon käytetä, mutta joillekin, tietylle prosenttiosuudelle käyttäjistä se joku toiminto on todella tärkeä. Niin älkää hemmetti vieköön, lähettäkö mitään tietoja kehittäjille siitä, miten te sitä sovellusta käytätte. Ei missään nimessä. Että se on niinku, sovelluskehityskin on siinä mielessä mennyt hassuksi, että ensiksi tehdään niinku tosi monipuolinen ja mahtava sovellus. Mutta sitten pikkuhiljaa ruvetaan ottaa sieltä täältä pois, koska eihän niitä kukaan käytä. No minä käytän. Ajatellaan vaikka Hangoutsin toimintoa, mikä nyt otettiin pois. Tällä toiminnolla mä keksin nyt sille käyttöä. Eli mä en käyttänyt tätä aikaisemmin, mutta vois kuvitella tällaisen, että sulla on paljon ryhmiä. Ja niin sä haluat vaan niinku selvittää vaikka äänellä sen, että mistä ryhmästä tulee nyt viesti tai missä ryhmässä käydään keskustelua. Sä pystyt tehdä sen aikaisemmin. Ja mä voisin nyt käyttää ominaisuutta. Toi kuulostaa hyvältä ominaisuudelta. Mut se viedään pois. Se viedään pois. Aivan käsittämätöntä. Aivan käsittämätöntä. Joo. Eikä mulla tässä nyt muuta sitten. Sitten tosiaan joo, mutta nämä palvelut meiltä viedään pois ja meille tarjotaan tekstiviestipalvelua pikaviesteihin. Hyvä Google. Täältä. Tähän.